Labyrintti on lastattu leikillä ja hiljaisuuden horisonttiin voi kurkistaa sormikiikareilla. Tähän tehtävään et tarvitse kasoittain tarvikkeita, eikä sinun tarvitse lukea sivuittain käyttöohjeita. Kivi kerrallaan pääset rakentamaan joutilaisuuden ja tulintarhaa ja tutkimaan lasten kanssa, miltä hiljaisuus tuntuu, kiireettömyys kuulostaa ja miten eri tavoin labyrinttia voi kulkea. Voit heittää näkymättömyysviitan harteille ja napata vaellussauvan läheltä löytyvästä kepistä ja astua ovesta yhteiselle matkalle. Oletko valmis? Jatulintarhaan rakentamalla voidaan yhdessä tutustua siihen, mikä meille on merkityksellistä ja arvokasta, eli pyhää. Pyhää voi lähestyä myös leikkien. Silloin voi huomata asioita, joiden ohi tavallisesti kävelee. Mihin kastemato on menossa, millä kielellä linnut laulavat. Voi huomata itsessään asioita, jotka kaipaavat tilaa. Lapsi on luonnostaan utelias avoimesti tutkimaan ja ihmettelemään. Aikuisen tehtäväksi usein jää antautua ihmettelylle sekä luoda hiljentymisen hetkiä ja pysähtymisen paikkoja myös arjen keskelle. Jatulintarha on suomalainen labyrintti, pieni pyhiinvaellus. Sitä voi kulkea oven suulta kohti keskustaa ja takaisin, hiljaa, hitaasti, takaperin tai vaikka tanssien. Jokainen tapa on oikea ja jokaiselle labyrintin kivelle tai kävylle voi vaikka keksiä oman nimen. Kiireettömyys on yksi 7 pyhiinvaelluksen avainsanasta. Se ei kuitenkaan tarkoita vauhdin hitautta tai nopeutta, vaan sitä, että keskittyy hetkeen ja siihen, mitä on kulloinkin tekemässä. Pyhiinvaelluksen avainsanojen kautta voidaan kuvata sitä, mistä pyhiinvaelluksessa on oikeastaan kyse. Pyhiinvaellus on ikivanhaa perinnettä ja se tunnetaan kaikista maailman uskonnoista. Se kuitenkin elää tässä ajassa ihan koko ajan. Ihmisillä on aina ollut kaipaus tehdä matkaa jollekin tärkeälle paikalle ja kuulostella hiljaisuutta. Pyhiinvaellus onkin merkityksen etsimistä ja merkityksen antamista. Se ei ole suoritus, vaan irtipäästämistä ja antautumista pyrkimyksistä pois. Meillä jokaisella on hiljaisuuden avaimet käsissämme. Joskus ne on vaan hukassa. Arjen kiireen kohina on liian voimakasta ja arjen virta vie mennessään, eikä aina ole helppoa pysähtyä hetkeen. Levollisen läsnäolon ja itsensä äärelle asettumisen opettelu jo ihan pienestä lapsesta lähtien on kuitenkin tulevaisuudessa yhä tärkeämpää. Pyhiinvaelluksen kautta voi vahvistaa yhteyttä itseen, toisiin, luontoon ja luomakuntaan. Samalla voi vaalia yksinkertaisuuden ylellisyyttä ja kulkea kohti kohtuullisempaa, kestävämpää ja kunnioittavampaa tulevaisuutta. Jos kiinnostuit näistä teemoista ja tästä tehtävästä, löydät lisää tietoa sivuilta pyhiinvaellus.fi ja kasvuakatsomuksesta.fi.